Kuunnellaan vähän. Nyt se lähtee se laulu. Malitsenski, Rubenstein, Ardenski ja Tchaikovski. Sepelnikopti, Mitrojevsi, Artnikrisonovsi. Kotovski, Artei Putsev, moni usko Akimenko. Shaloviev, Prokofiev, Tiomkinko, Retsenko. Jaklinka, Winkler, Bortnianski, Repikov, Iliski. Ja Metner, Palaki, Repsolo, Taret ja Kotsiski. Ja Sokolov ja Kobylov, Tukelski ja Klenovski. Shostakovich, Borodin, Gliar ja Novakovski. Ja Liadov ja Korkanov, Markievich ja Patsenko. Darikovich, Sterbatsenko, Ryabin, Vasilenko. Strapinski, Rimski, Kortsakov, Mustorki ja Kretsaninov. Blasonov ja Cesar Vikalinikov, Rahmanov. Stravinski ja Kretsanov, Raksinski ja Rahmanov. Ne seuraavaksi mulle jää kun on taas aivan yksin kotona. Stravinski, Kretsanov, Potsinski, Rahmanov. Ne seuraavaksi mulle jää kun on taas aivan yksin kotona. Hoitakseen. Kiitos paljon. Kiitos kun tulitte tänne. Kiitos. Kiitoksia Jani-Petteri. Antakaa isoa kättä Jani-Petterille. Huutakaa vielä Jani-Petteri kolmannella. 1, 2, 3. Kiitos tosi paljon. Tuntuu melkein kuin nois kavereita. Tosi hieno kokemus. Aivan mahtavaa. Ja kiitoksia Jani-Petteri. On mahtavaa saada teidät tänne Jyväskylään. Ja Hassi siellä valomiekalla ja taistellaan täällä paikallisten sotureiden kanssa.